Mä puhun suomea mun peruläiselle äidille. Mua jännittää, koska hän on nälkäinen ja hän voi olla vihainen. Mun äiti ei muuten puhu suomea yhtään, koska hän on täällä vaan lomalla. Äiti, mitä kuuluu? Onko sulle nälkä? Äiti, mitä sä teet? Haluatko mennä keskustaan? ¿Qué me dices, hija? No te entiendo. ¿Puedes hablarme en español? En halua puhua espanjaa. Sun pitäis puhua suomea mun kanssa. Que quiero sopita. Äiti, mitä sä teet? Teetkö hernekeitoa? ¿Qué? Teetkö hernekeitoa? Mulla on nälkä myös. ¿Te duele el estómago? No entiendo. Sä oot Suomessa. Pitää puhua suomea vaan. No hacer sopita, voy a hacer frijoles. No, sä ymmärräsi vähän suomea. No, hyvä äiti. Äiti, mä rakastan sua ja sä oot tosi kaunis. ¿Qué has dicho? Mä just sanoin sulle kauniita asioita. Miksi sä et ymmärrä mua yhtään? Meidän pitää harjoitella lisää vielä.